Morjesta vaan, täällä on Vilho Videospace-kanavalta ja Ari pyysi järjestää pienen leffahaasteen sitten Arille ja Jannelle siitä sitten niin. Täältä pumittiin sitten muutama filmi tosta mun hyllystä ja ensimmäisenä tulee tämmönen filmi Vinegar Syndromelta kun Beaver Children at Play, elikkä Arihan sanoi, että on nähnyt tästä pätkän tossa Cinema Snobin videossa ja ai saakeli, tää on kovaa tavaraa. Meidän rakas ystävä Lähtee Ville on antanut meille leffoja, oikeastaan meille vähän niin kuin leffahaasteen muodossa. Joo. Eiköhän se ole se. Kunhan ei ole Niltri. Niltri. Joo. Juu. Sitä ei katsota. Tulee Niltri. Oli vaan pakko kiusata. Tämän illan ensimmäisenä elokuvana. Beware, Children at Play. Okei. Sanoiko mitään? Ei yhtään mitään. Olikohan tää Troman levittämä? En nyt ihan äkkiä muista tässä, mutta saattaa olla, tai sitten näin. Mutta niinku pointti on se, että tässä elokuvassa lapset tulee hulluiksi. Ja tämä on vähän tämmönen kauhukomedia ja lapset saa kyllä kyytiä sitten, varsinkin viimeisenä 10 minuuttia. Tämä on kyllä uskomaton se viimeinen setti. Saa nähdä, miten pojat reagoi tähän. Mä en ole ikinä kuullutkaan sitä nimeä, mutta tämä näyttää heti pitosiisteen. Katsotaan jatkoon. Tämä on varmaan timantti. Sitten seuraavana. Totta kai kaikkien verenjanoisten sankari, aikamme legenda, Aritsal, tämä indonesiasen ohjaajan kaikki leffat kaikkien pitää nähdä vähintään 13 kertaa elämässään jokainen. Niin Crocodile Gage on tämmöinen elokuva, joka Saksan Amazonista törmäsi vähän aikaa sitten, ihan tämän kevään aikana. Ja Ari ei ole nähnyt tätä Aritsalia ja tämä on kyllä ihan samaa Aritsan laatua kuin mitä on. Sopii odottaa, että täysin what the fuck-kohtauksia ihan koko ajan jatkuvasti. Herranjestas, tämä niin kuin järki huutaa hallelujata sen jälkeen, kun tämän elokuvan on nähnyt. Crocodile Gates. Joo, kansi lupaa hyvä. Siellä näyttelee Rambo Peter O'Brien ja saa nähdä sitten, että minkälaisia pisteitä siellä pojilta tulee sitten. Ja viimeisenä sitten vielä leffahaasteessa kuuluu lisää Aritsalia. Tässähän on Mondo Macabrolta. Iisootana niin kova. Aritsalin ehkä ensimmäinen tämmönen exploitaatioelokuva, jos on oikein ymmärtänyt. Siis tämmönen action, tämmönen niin kuin länsimaissa ekana tunnetuksi tullut elokuva. Oli sitä 80 vuodelta Special Silencers. Tää oli tämmönen filmi, mikä pitkään mulla oli hakusessa. Mutta onneksi nyt tuli sitten tää Blu-ray ja viimeinkin pääsin näkemään tämän erittäin kummallisen elokuvan, missä karate-mestarilla on tämmösiä pillereitä, mitä käyttää jooga-hommissa. Mutta jos niitä ei osaa oikein käyttää, niin käy niin kuin Alienissa. Eli juuri kasvaa ulos sun maasta tällä ja sit semmonen kysipää pormestari sitten käyttää näitä pillereitä sitten jotta pystyy vallottaan koko kylä ja sitten Barry Prima saapuu paikalle ja sanokaa Barry kun haluatte Primaa, nimittäin tossun alkaa nousemaan sitten ja ehkä raaimmassa kohtauksessa, mitä olette koskaan nähnyt, niin tämmöistä yhtä viatonta naista kidutetaan sillä lailla, että semmoinen äijä ottaa kengät pois ja ottaa sukat, voi alkaa hieroa sukkia sen naamaa ja sitten kaikki nauraa ja muijaa se on kohtaus jälleen kerran. Tässä on monta semmoista, mutta varsinkin se kohtaus on semmoinen uskomaton, että se pitää vaan nähdä todetakseen, että niin kuin, wow. Aritsal on kova. Special Silencer. Nice. Siinä on vähän niin kuin kauhua, toimintaa ja kolmantena eksploitaatiota. Kova. Siis kaikki on mielenkiintoisia. Ei ole yhtään leffaa mikään kiinnostaisiko. Joku oli pakko aluksi vähän kiusata Neil Breenille. Mä olin jotenkin ihan vitu varma, että siinä on 3 Neil Breenia elokuva DVD:n. Onneksi ei ollut. Mä en ole vielä katsonut kansien sisään. Siellä voi olla niin hyvin. Oikea leffa oli. Mä oon vainoharara, sä oot kyseessä. Eihän me Villen kanssa mitään sellaista tehtäisi sinulle. Ja niin, oli ne oikein tullut. No hyvin. Odotellaan innolla. Katsotaan yksi kerrallaan ja sen jälkeen sitten aina mitkä on sinun fiilikset. Joo, se on delightful. Kiitän jo etukäteen tästä. Joo.
saa nähdä sitten. Elokuva maratonista ja nautinnosta. No niin, saa nähdä mikä teidän suosikki näistä sitten kolmesta. No niin, good luck. Kiitos. Joo, tästä tulee kiva. Come to enroll your children into the school of evil. Soon you will learn that the only thing worse than having your children disappear is when they come back. Now, the only way to discipline your children is with a 12-gauge shotgun. Ja nyt sitten katsottiin Beware Children at Play. Ja mistäs tämä elokuva kertoi? Tämä on niin kuin Maissilapset rip-off. Tuossa joku pieni kylä, jossa on lapset on jotenkin riivaantuneet. Ja that's it. Ja ne tappaa aikuisia. Niillä on jotain rituaaleja käynnissä. Ja hienot tehosten maskeeraukset. Siitä mä annan niinku. Noin vitu hieno. Jos ne pysy paikalla. Jos kuvassa oli vähänkin liikettä, niin meni heti vituiksi. Ja just sanomassa, että sun äänensävyssä oli hiukan sarkasmia. Hiukan. Ei ikinä. Sitten lopetus oli hieno. Se on noin South Park-mainen lopetus. Joo, spoilerivaroitus tähän väliin. Saa spoilata. Saa spoilata, joo. Tämä on niin South Park-mainen ratkaisu. Mieti, tässä on niin kuin lapset on pahoja, mutta on helvetisti lapsia. Mikä sun ratkaisu olisi niin käsikirjoittajana ja tuottajana? Miten tämä ratkaistaan nämä ongelmat? Yleensä pitäisi jotenkin saada se riivaus pois tai jotenkin ne, niin kuin, ne lapset pelastuu. Ei. Loppuratkaisu, tapetaan ne kaikki lapset, ammutaan päähän ja kaikki. Mitä vittua? Joo, toi on mahtavaa. Niin kuin, että, okei, täällä on nyt lapset mennyt sekaisin, minkä takia? Ja yksinkertainen juttu, mikä on tarpeettoman monimutkaisesti kerrottu ja on sitten vain täytedialogi ja täytedialogin takia. Joo. Paljon pitkiä kuvia, pitkä laaja kuva. Joo, kauhuleffassa niin kuin sä juokset jonnekin latoon piiloon. Joo. Sitten niin kuin yhtäkkiä tulee lapset niin kuin kulman takaa. Se on yhden laaja kuva. Kauhuelokuvassa tuossa olisi voinut sitä jännitettävää ehkä parilla lähellä. Ei, yksi laaja kuva. Ei, siis paljon laiskaa tekemistä, mutta just toi, niin kuin, että miten sitten päädet lopulta niin kuin ratkaistaan tämä, niin se, että ei ole mikään mestariteos, mutta itse on tosiaan tainnut pätkiä nähdä muun muassa CinemaSnobin arvostelun tuosta, että toi loppu on niin kuin helvetin kuuluisa. Ja on kyllä pakko sanoa, että toi loppu tekee tuosta katsomisen arvoisen. Joo, kyllä tämä niin kuin kerran pitää nähdä. Joo, nimenomaan kerran pitää nähdä niin kuin kohteliaisuutena. Niin, että mutta ei kannata omista blogeja. Kiitoksia Ville. Kiitos Ville. Palautamme tämän sulle. Perkele. Tätä mä odotan innolla. Pituus tällä elokuvalla 84 minuuttia. Joo, se on tuon, tämä ja seuraava leffa, ne on indonesialaisen Ari Salin elokuvia. Tähän
mies, joka on tehnyt ihan saatanan sekopäisiä action kautta stuntileffoja ja hän las stuntit ja tehosteet hyvin, että hyvin mielipuolista what the fuck settiä. Että sounds good. Joo, että Arisalin leffat ei ole tähän mennessä pettänyt, että se on hyvää Indonesia actionia. Ai ai ai. Mistä tämä elokuva kertoi? Niin. Mikä sä mulle kysyt sitä? Säkin näit sen. Kerro mulle. Siinä kertoo siitä, että ollaan pimeissä huoneissa paljon ja tapellaan nopeita leikkauksia. Tai seminopeita leikkauksia. Paljon tappelua ja sitten vielä kaikille lisäksi pimeitä huoneita. Ja kiva meininki. Mikä se on tämä NS-italialaisehko? Pahis haluaa niin. Tämän meidän sankarimme hänen näihin laittomiin boxing-nyrkkeilyotteluihin, mutta sankarimmehan sanoo, että ei tee sitä, joten pahis vie sen tyttären ja tyttären pelastuselokuva. Simppeli juttu, eka puolisko. Simppeli. Eka puolisko, niin no, just kun se oli aika pimeitä tiloja, niin se oli eri syystä aika raskas seurata se eka puolisko, mutta toinen puolisko, niin se oli kyllä aika tykitystä. Se oli mukavaa tykitystä. Joo. Se niinku, vähän niinku, aika vitun kovaa tykitystä. Joo, niin sä spoilata, että siinä saa pienkoneella mennään paikkoihin ja sieltäkin pienkoneesta hypätään ja se auto takaa jo kohtaus ja muuta. Siis Arisalin nämä elokuvat, just se on tuttu ja nämä indonesialaiset toiminta-elokuvat, niin näkee kyllä, mitä tuossa oli puhe leffan aikana, että miten toi esimerkiksi varmaan Ride-elokuvan, Ride 1 ja 2 ohjaaja, niin on Indonesiassa varmaan varttuu tämmöisten elokuvien parissa, että tarina niin pidetään varsinkin Ride 1 kohdalla niin simppelinä ja sitten täyteen toimintaa. Että kuinka paljon tossakin oli, että hei, tässä nyt on kulunut 3 minuuttia, eli tuossa aika vetää jotakin turpaa. Niin, että se tuossa leffassa oli parasta, että siinä niin paljon mätättiin koko ajan. Joo. Hyväksyin sen asian, että sä et odota mitään diipimpää juonta muuta kuin sen pahiksen välispiikkeen välillä. Se on siellä sikarikädessä vetää jotain omaa juttua, sen kivasti rytmittää sitä meininkiä. Mutta kyllä se viihdytti kivasti ja spoiler-juttu, niin loppu niin kuin sehitä. Joo, siis tuo loppu on mahtavaa. Talo. Final Showdown on pahiksen luona, siellä se tytär just se kidnappattu ja pääsankari, naisystäväkin on siellä ja siellä on niin kuin krokotiileille ollaan syöttämässä just isä, naiset ja lapsi, niin siellä on niin kuin, just kun on saatu pelastettua tai saadaan sellainen mielikuva, että päähenkilö juoksee talosta, se räjähtää, kai sieltä lapset ja, tai lapsia vaan, naiset pääs pois, kun se vaan räjähtää ja tulee lopputekstit. Että niin, se on vaan suora räjähdys lopputekstit. Silleen, what? Ei mitään sellaista, niin taas closure. Ja kaikki meni hyvin. Mä tykkäsin siitä, että kun tää elokuva, että vaikka tässä oli paljon turhia kohtauksia, niin se ei haitannut. Se on se seuraava. Niin se, että tossakin esimerkiksi vaan menee toi pääosa Jack ja naisystävä, niin ne menee huvipuistoon. Täysin turha kohtaus, mutta sekin oli vaan semmoinen, että mennään huvipuistoon ja oho, sielläkin syntyy vaan tappelu. Sitten pieni tappelu, sitten mennään, jollain ne meni alas ja sitten taas normaalisti kävelee ja puhuu.
Mennään baariin, sielläkin syntyy tappelu, että siellä on joku 10 tuommoista täysin turhaa kohtausta. Ja, että ihan sama mihin tässä mennään, niin syntyy tappelu. Niin se, oli... se on sitä, että jos mäkin olisin joku tämmöinen tappelija, stunttikoordinaattori tai joku tämmöinen, tikkaisin tappelusta ja vitusta, niin ne olisi kutakuinkin tommosia ne leffat. Siellä tapeltaa sitten ihan vitusta. Joo, siis että tarinallisesti niin, ei... Niin zombikkiäkin miettii, niin kyllä siinä niin kuin, toski on vähän... vipaa, mitä niissä zombikeissä on tietyllä lailla. Omalla tavallaan joo. Että... Paitsi, että siinä vaan ammutaan vitusti enemmän vielä lisäksi. Joo, että jos tuo olisi ollut paremmin valaistu, niin ei olisi ollut niin raskas seurata. Joo, tuo valaisu kyllä. Huhhuh. Mä en niin ymmärrä, miten justiisenkin... Mä saattaa pausata tänne seuraava elokuva lähtee. Joo, ei, tää onkin tuttu intro. Mikäs meillä onkaan tää seuraava? Joo, mennään seuraavaan tässä kohtaa, ettei tuu liian pitkäksi. Special Silencer. Kyllä. Sama ohjaaja Ari Salilla jatketaan. Ja sama ohjaaja. Joo. Tässä on Pärry Priima, muistaakseni tässä näin mukana. Ja tää taas on Ari Salin, oliko ensimmäisiä ja harvoja exploitaatioelokuvia. No niin, 82 vuodelta 89 minuuttia. Joo, että tää on sitä aikaa kumminkin, että kun Indonesiassakin niin oli kannibal-elokuvia tuollaista, mutta tää taisi olla skifi-törkyä. Skifi-törkyä? No niin. Joo. Nämä. Täällä on suhteet. No niin. Ja kolmantena elokuvana katsottiin Ari Salin ohjaus. Special Silencers, missä oli pääosassa legendaarinen Pärry Priima. Mistäs elokuva kertoi? Voi vittu, ootas nyt. Mä olin vähän toisella silmällä katsottua sen, mutta... Kerso mulle se juonikuvaus. Siinä oli se krapulainen mies ollut, sellainen punaiset silmät. Joo, se oli koko ajan. Vitsaltiin vaan siitä, että tuolla pääpahiksella krapulla koko ajan. Että... se oli, mikä se oli, kai joku pääpahis vaariltaan, niin saanut tai oikeastaan niin kuin, kolkkas vaarinsa ja hommas siltä tämmösiä taikapillereitä. Se oli se vaari, oliko se niin kuin, että se piti olla pormestari, mutta valitsi munkielämän ja siinä oli joku tämmönen pormestarin juoni. Joo. Se juoni jäi vähän se siinä taka-alalle, kun se oli... Tietyin osin vähän hämmentävää, että joo. Miten tähän pormestari-juonikuvioon liittyy tämmöiset niinku taikapillerit, mitkä se on saanut tämä pääpahis iso vaariltaan, vai niinku vaariltaan. Ja no, se oli näiden pillereiden takia, mitä Ville kuvaa elokuvaa, niin mä ajattelin, että jotain alien munia, niin mä luulen, että se on joku skifi-elementti, mutta tää olikin enemmän sitä tämmöistä indonesialaista toimintafantasiaa, mistä mä tykkään, että kun se... Joo. Tämä Crocodile Cage, niin se on näitä... mä tykkään näistä Indonesian näistä toimintaelokuvista, mitkä keskittyy kaupunkiin, mutta mä enemmän tykkään just näistä toimintafantasiasta, jotka sitten keskittyy tuonne viidakkoon. Kun se on niin persoonallista toi muslimifantasia, mitä se siellä päin on. Että on välillä näitä erilaisia muslimielementtejä, mutta sitten just se, tämä se fantasiaelementit, niin se on välillä aika brutaaleja, kun sekin, että pääpahis, niin... pistää näitä pillereitä, mitä se vaariltaan pölli, kun vaarin tappoi, niin se, että kun se, joka saa sen pillerin ruoan kautta, niin alkaakin sitten tämmönen puu kautta oksia kasvaa sisällä, niin se oli siisti tehoste. Se oli kyllä aina hieno tehoste. Siinä plussa. Ne jäi eniten mieleen sinä. Joo, se tehoste. Muutenkin tommonen aika mielenkiintoinen hybridigenre-elokuva. Joo, nimenomaan tommonen niinku... Mukavaa viihdettä, mutta juoni jäi vähän itselle. Mielenkiintoista. Kaikki pitää nähdä kerran toi ainakin. Onks sä kaikki sellaisia, että pitää kerran nähdä? Kaikki noin kolme pitää kerran ja kokea ja nähdä. Mm. Hyvin viihdyttävää settiä ja hienoja tehosteita taas. Tässä leffassa taas ne tehosteet toimii hyvin liikkeessä. Joo. Paitsi ne pari kuvaa, tai se ensimmäinen tehosti jäi semmoisen jännän pysäytyskuvaan. Niin ne freeze frameit sua häiritsi tuossa elokuvassa? Joo, jotenkin häiritsi randomisti freeze frame. Miksi se laittaa? Koska siinä ekan kerran tuli se tehoste, tuli ne vattasta läpi, sitten siihen tuli freeze frame,
sitten seuraava kuva oli muistaakseni auto liikkeessä, niin se olisi voinut leikata hyvin liikkeestä liikkeeseen. Siellä tuli väliin freeze frame. Niin, why? Ja kun ei sit tuntu, tai niin kuin itsekin miettii, että onko tämä joku tehosteen kannalta semmoinen jelppi, mutta myöhemminkin katsoo, että kyllähän näillä tehosteellakin niin kuin on uskallettu ihan niin kuin mässäillä kuitenkin. Mm. Että en tiedä, että... Joo, siis se justiin toi, että se ton tyyppinen leffa, niin siinä voisi himmata kaikessa goressa ja tällaisessa. Näytä liikaa, mutta sitten mentiin ihan oliin. Tulee tommonen efekti, että nyt lähtee vittu. Heti vittu vatta läpi ja kaikki näytetään ja eri lentää. Mm. Siistiä. Joo, että se oli... No, mikä näitä nyt ehkä elokuvia yhdistää, nähdään, että ei ole mitään käsikirjoitusvetoisia elokuvia, että eri tavoin kaikki kolme elokuvaa, niin simppeleitä idealtaan, ehkä hiukan turhan sekaavasti kaikki omalla tavallaan, mutta eri tavoin viihdyttäviä. Mutta jos pitäisi sanoa, näistä kolmesta elokuvasta, Beware, Charles and Children at Play ja sitten Crocodile Cage ja sitten Special Silencers, niin mikä oli paras? Se oli kyllä se ensimmäinen, se Beware. Mikä tämä nyt on, Children at Play? Joo, Children at Play. Kyllä se oli varmaan silti paras noista. Sen mä katsoisin uudestaan. Oli se juuri sen lopetuksen takia. Joo. Se oli niin, what the fuck. Sen mä varmaan katsoisin uudestaan. Joo. Se oli semmonen viihdyttävin kummin noista kolmesta. Mikäs sulle? Mulla menee Special Silencer. Okei. Okay. Siinä oli justiinsa tämä tämmönen body horror puuelementit ja tollaista, mistä niinku tykkää. Siinä oli paljon semmosia juttuja, mihin samaistuu. Juu. Se menee kakkoseksi tällä. Sitten kolmantena on se Crocodile Cage. On sekin kiva, mutta että on itseni kaltaisia elokuvia enemmän toi. Mulla menee Crocodile Cage ehkä siihen kakkoseksi. Okay. Että mulla menisi niinku aika tasoihin siinä. Beware Charles Blade on enemmän ehkä siinä, että se eka puolisko on sen verta tylsä. Niin ainoastaan sen takia. Se oli vähän tylsää, mutta sitten se lähtee, niin... Nyt se lähtee. Hyvä. Kämppaukku. Mä menen varmaan tästä tonne suuntaan, niin tonne. Varmaan tässä lopuksi pistetään... Mä menen kans tästä niin sinne tammenalle. Joo. No niin. Varmaan Villelle haluat antaa isot kiitokset. Kyllä, kiitos noista elokuvista. No on niinku 100 kertaa parempia elokuvia nyt Savonen yleensä pistää katsomaan niinku Neil Breen ja kaikkea tällaista. Mitä? Kiitos. No, mulla muistin kuva, että sä tykkäsit Neil Breenistä. Joo. No, mä oon kaikki DVD-tilaukset tällä. Miten ne on 100 kertaa parempi? Oli hauskaa. Millä hinnalla? Tästä jatketaan. Joo. Ensi kertaa. Ensi kertaa. Fuck!